Strategian toimeenpanoa mitataan työtapojen uudistamisella tekemismittareilla. Moni uskoo, että strategia toimeenpannaan projekteilla. Näin ei ole, vain 40 prosenttia tarvittavista uudistuksista vaatii projektimaisen organisoinnin. 60 prosenttia on pientiimien työtapojen uudistamista muutaman päivän työllä, ei sellaista projektoida. Vain tekemistä voi johtaa, siksi myös tekemistä pitää mitata. Laita pientiimit parissa viikossa sekä tunnistamaan että mittaamaan omaa uutta työtapaansa. Jos emme mittaa uuden työtavan kiinnittymistä, jätämme suunnan muutoksen säkälle. Joku voi aina yrittää juosta kovempaa vanhalla tavalla. Myös johto täsmä mittaa työtavan uudistumista. Nettikysely sekä tiimiläisille että asiakkaille on erittäin paljastava ja tehokas tapa edistää strategian toimeenpanoa. Kun mittaat työtapojen uudistumista, varmistat, että tulosmittaritkin paranevat. Heräsikö kysymyksiä? Lähetä minulle meili. Hei!